Onhan se hyvä! Se oli hyvä aloitus! Helvetin hyvä syöttö! Thank you.
paljon se pallo menee. Ei, ei. Okay. No, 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 no. 3-4. 3-4.
Tänne sekin varmaan auttaa. Nuppi leveä mun mielestä. Oliko leveä? Nuppi leveä. Oho, saatana kun leveä. Nyt saa. Reippaammin. Thank you.
Sitten se oli ihan tulikuuma, että se ei tunne sydämiä. Thank you.
Thank you.